Tervehdys hyvät katsojat. Tänään meillä on hyvin pohjoinen tarjonta, sillä aluksi esittelemme lyhyesti elokuvan The Wave, joka on norjalainen luonnonkatastrofileffa. Sitten kerron lyhyesti lyhyt elokuvasta, joka on niin sanottu indie-leffa, eli minä ja kaverit osallistumme Uneton 48 kilpailuun, jossa ideana oli tehdä lyhyt elokuva 48 tunnissa. Kuulemme myös perinteikkäät leffauutiset ja top 10 leffalistan. Antaa aallon pyyhkäistä filminurkan yli. Vi snakker om en 80 meter høy bølge her. Etter 10 minutter så finnes det ikke Geiranger lenger. Luonnonkatastrofileffoja ilmestyy aina silloin tällöin ja yleensä ne ovat peräisin Jenkeistä. Poikkeuksena nyt ilmestynyt uusi luonnonkatastrofileffa nimeltään The Wave, eli Aalto, joka on norjalainen leffa. Kokenut geologi Christian Eigfjord on juuri ottanut vastaan työn uudella paikkakunnalla ja perhe tekee lähtöään pois Norjan Geirangerista. Muuttokuorma on jo pakattu, kun Christianin kollegat mittaavat pieniä, mutta merkittäviä muutoksia kylän maaperän vakaudessa. Alan spesialisti Christian huolestuu mittaustuloksista ja hänen pahin painajansa käy toteen. Tulokset muuttuvat hälyttäviksi. On selvää, että katastrofi kohtaa kaupunkia varmasti. Christianilla tiimeinen on 10 minuuttia aikaa tehdä kaikkeensa, minkä hän voi. Ei vain pelastaakseen kaikkien aikojen hyökyalalta perheensä, vaan pelastaakseen koko norjalaiskaupungista sen, minkä hän voi. Näyttävä ja erikoistehosteistaan ylistetty katastrofileffa The Wave perustuu tosielämän luonnonkatastrofiin. Kerron aikaisemmassa filminurkassa siitä, että osallistuin lyhyt elokuvakilpailuun nimeltä Uneton 48, jossa oli mukana yli 160 joukkuetta. 150 lyhyt elokuvaa valmistui määräajassa ja sääntöjen puitteissa. Olin katsomassa teatteriesitystä, jossa oma elokuvamme esitettiin. Minulla on ollut unelma, että saisin tehdä elokuvan, joka esitettäisiin elokuvateatterissa, ja nyt se unelma toteutui osittain. Unelma kokonaisuudessaan on myös tehdä täyspitkä elokuva. Ehkä se vielä onnistuu. Katsotaan meidän reilu 5 minuutin mittainen lyhyt elokuva nimeltään Putkivuoto. Jaha, mihin mun ei tänään mennä? Kullervo Kähkösen. Mitäs leipää sä ottaisit? Ottaisitko tuommoista vaaleita leipää vai? Okei, okay, mä voin sulle vaikka voittaa sen tuosta noin. Noin, ja sitten otetaanko päälle juustoa vai mitä sä ottaisit? No, niin vaikka juusto. Okei. Okay. Tuosta leikataan kunnon siivu. Olepa hyvä. Kiitos. Miksi sulla tietokonetta? Kuule, se on sillä lailla, että jos tietokoneen hommaa,
niin ne on niin vaarallisia vehkeitä, että niistä tiedot vuotaa mihin sattuu. Mä oon tähän asti pärjännyt ilman tietokonetta ja minulle ei kyllä tietokonetta tule. Ja se on niin turvallinen kuule tämä paperi, että se on maailman vanhin ja varmin keksintö. Jaaha, mutta nyt taitaa olla kyllä kiire, pitää lähteä tästä. Kohta tulee putkimies ja sitten mulla on vielä johtokunnan kokous, se alkaa ihan tuota pikaa. Niin nyt paperit tulee talteen noin ja sitten vielä lähentäisi. Sinne menemään noin. Huomenta. No huomenta. Tuli korjastaa putkivuotoa. No hyvä. Se on tuossa kulman takana, kun menet tuonne sivustalle. Sieltä löytyy se vesiposti. Okei. Jahas, tää oli näitä juttuja taas. Mikähän tää on? Do you feel lucky? Moro! Moro! Mä löysin taas tällaisen paperin. Tai joku Erdoğan paperi. Ahaa! Mikäs tää? Kullervo Kähkönen. Ei voi olla totta! Uutisista hyvää iltaa. Juuri saamamme tiedon mukaan meillä on syytä epäillä Erdoğan pankkiriliikettä veroparatiisikytköksistä. Emme ole tavoittaneet hallituksen puheenjohtaja Kullervo Kähköstä lukuisista yrityksistä huolimatta. Mitä? Kuka tuo vuoti? Leffa-uutisista hyvää iltaa. Huippusuositut Onneli Anneli-elokuvat saavat jatkoa, kun uuden Onneli Anneli ja salaperäinen muukalainen elokuvan kuvaukset alkoivat heinäkuussa Loviisassa, joka tuttuun tapaan muuttuu jälleen Kissan Mintun kaupungiksi. Uusina näyttelijöinä nähdään Jenni Kokander, Arni Rämö ja Jani Toivola.
Elokuva saa ensi-iltansa vuoden 2017 tammikuussa. Ohjaaja Taneli Mustonen sai kesäkuun alussa paketoitua jättihitiksi nousseen luokkakokouselokuvan jatko-osaan kuvaukset ja on nyt valmis julkaisemaan Bodum-elokuvan trailerin. Bodumjärven vuoden 1960 traagisesta murhatapauksesta ammentavan elokuvan pääosissa nähdään vain elämää kuvauksissa parhaillaan oleva rap-tähti Mikael Gabriel, ensimmäisessä elokuvaroolissaan hurmaava Nelly Hirst G, Jussi Palkittu, nuori näyttelijätähti Mimosa Villamo sekä muun muassa Koukussa sarjasta tuttu Santeri Helinheimo Mäntylä. Elokuva saa Suomen ensi-iltansa valkokankailla 19. elokuuta tänä vuonna. Kiitos taas seurasta. Ensi kerralla näemme Filminurkka lyhytelokuvan, jossa etsitään maailman parasta elokuvaa. Seuraavaan kertaan. Moi!